Moi, mä oon Tumbui, yrittäjä ja stuntmies. Lapsena tehtiin taisteluelokuvia kavereiden kanssa ja sit se jäi vaan harrastukseksi. Sattumoisin tutustuin yhdellä keikalla ammattistuntmieheen HP Virkkiin ja hän kertoi työstään enemmän ja se vaikutti tosi mielenkiintoiselta ja koin, että mahdollisesti mulla voisi olla jotain osaamista sille sektorille ja tiesin, että paljon riskejä, mikään ei ole varmaa, hengenvaarallista hommaa, mutta se tuntui itselle sopivalta. Mä olin silloin 23-vuotias ja olin valmis valloittamaan maailman. Mulle riittää töitä monipuolisuuden takia ja tietenkään ne kaikki työt ei pakosti liity työhön suoranaisesti. Sanotaan, että mua enemmän kiinnostaa tässä vakuuttamistapauksessa enemmän kuin läheiset. Mä en pakosti loukkaantumisen seurauksena olisi täysin heidän vastuulla. Uran puolesta niin kansainvälisyys ehdottomasti. Erityisesti mua kiinnostaa työskennellä hienojen hyvien ammattitaistoisten ihmisten kanssa. Mä suosittelen, että jos on nuori ja lähtee liikenteeseen, niin turvallisinta olisi rakentaa se perinteinen urapolku koulutuksen ja työkokemuksen kautta. Olen onnellinen valinnastani ja jos voisin mennä ajassa taaksepäin, niin tekisin saman valinnan. Aloin tekemään YouTube-videoita tuossa 7 vuotta sitten ja aloin tekemään enemmän ja yhtäkkiä katsojia myös tulemaan ja positiivista palautetta ja sitä sitten innostun ja aloin tekemään lisää ja nyt on löytynyt myös ihan mukava katselijakunta ja vieläkin tulee ihan mukavaa palautetta. YouTube-skene lähti aika suuren kasvuun tuossa muutama vuosi sitten ja myös sitä mukaan katsojat lisääntyy, niin myös mainostajat ja muut kiinnostuu siitä. Ja Suomessa taitaa nyt olla parikymmentä ihmistä, jotka tekee ammatikseen hommia YouTubessa. Ja meitä taikuuttaa intohimosta ja rakkaudesta lajiin eikä rahasta. Itse asiassa varsinkaan Suomessa taikuudella ei hirveästi tule tienaamaan. Joo, minulla on 2 isompaa haavetta. Yksi on pystyä tekemään tämä ammatikseen. Ja toinen isompi haave on tehdä joskus isompi katutaikussarja, koska siitä saan joskus myös kipinän. Niin. Mikä on isoin esine, minkä sä oot taikonut kadoksi? Varmaan suurin ja ainakin kuuluisin kadottamistemppu on se, kun David Copperfield kadotti Vapauden patsan tuossa itse asiassa aikoja sitten. Ja voitaisiin kokeilla samantyyppistä temppua. Minulla itse asiassa postikortti, jonka sain pari viikkoa sitten sukulaisilta, koska ne kävi New Yorkissa. Ja, kokeillaan tällaista. Tässä on Vapauden patsan kuva. Jos me napataan sormia, voidaan huomata, että se Vapauden patsas häviää tästä kuvasta. Näin. Kiitos, että katsoitte. Seuraavana Facebookissa ja YouTubessa. Nähdään seuraavassa jaksossa.